No niin, morjesta vaan kaikille. Tällä kertaa viimeistellään Washington Capitalsin setti ja saadaan Olaf Kölzikki maaliin. Draftissa tuli testattua Kölzikkiä ja tykkäsin kyllä kovasti. Ja mitä mä kattelin noita statsejakin, niin Kölzikillä taitaa itse asiassa olla parhaat noi statsit näistä heroveskoista. Ja maalivahti ongelma, kun mulla nyt on ollut tässä jo aika pitkään, niin toivotaan, että se tällä nyt sitten korjaantuu, kun saatiin toi Kölzikki. Avataan nyt. Mulla on tällä hetkellä Martin Jones maalissa. Ja tästä kun katellaan näitä Kölzikin statseja, niin yksikään statsi ei ole alle 90, että ei tää voi missään nimessä huono maalivahti kyllä olla. Synergioita en kyllä Kölzikillä nytten saa mitään auki, mutta se ei mua kiinnosta yhtään, että lähetetään vaan kokoelmaa ja käydään Kölzikki sitten laittamassa nyt sinne ykkösmaalivahdiksi. Ja uskoisinpa, että ei nyt ehkä tarvii ihan hetkeen tätä maalivahtiakaan vaihtaa, että on kyllä sen verran kovan näköinen Seppä Kölzikki, että saattaapi olla parhaassa tapauksessa mulla, kuka tietää, niin vaikka koko vuoden maalissa. Hetkonen. Mitäs nyt tapahtuu? Painoinko mä väärästä nappulasta? Korvaa. Mitä helvettiä. No pitääkö se nyt sitten poistaa ja sitten lisätä se Kölzikki? Vai käviks tässä nyt se bugi? No kyllähän tässä nyt kävi. Nähdään hetken päästä. No niin, täällä ollaan. Jouduttiin hutista kirjautua pihalle ja uusi yritys. Katsotaan, joko nyt olisi Kölzikki sitten löytänyt tiensä kokoelmaan. Ja kyllä, siellähän se on. On se kyllä pirun hyvän näköinen. Kaveri on hyvän kokoinen, 191 senttiä, 101 kiloa. Statsit vaikuttaa todella, todella lupaavalta. Innolla odotan. Odotan, että päästään Kölzikkiä testailemaan. Tässä on nyt sen verran hässäkkää, että en edes pääse suoraan nyt tämän videon jälkeen Kölzikkiä vielä testailemaan. On kaikennäköistä hässäkkää tässä viikonloppuna, niin ei sitä vielä päästä testaamaan, mutta pikapuoliin. Jees, ei mitään. Nähdään taas. Morjens.